Hyvää iltapäivää ja tervetuloa Ammattiopisto Lappian virtuaaliselle koulutusala-safarille. Minun nimi on Elinor Zöpman ja toimin Silta siirtymät maahanmuuttajien urapoluilla hankkeessa kouluttajana. Olemme järjestäneet näitä koulutusala-safareita kolmen hankkeen yhteistyönä ja Silta-hankkeen lisäksi näitä safareita koordinoi JOOG, jatkuvan oppimisen ja osaamisen kehittämishanke sekä ARM, Kemi-Tornio-alueen äkillisen rakennemuutoksen kehittämishanke. Meillä on tämän iltapäivän safarilla kaksi esitystä. Ensimmäisenä on vuorossa oppa-opintojen esittely ja sen jälkeen yhteisten aineiden esittely. Ja seuraavaksi annan puheenvuoron oppa-opettaja Elina Ylävaaralle. Ole hyvä, Elina. Joo, kiitoksia. Tosiaankin minä olen Elina Ylävaara ja olen oppa-opettaja täällä Kemissä. Ja meillä on myös Torniossakin sitten oppa-opettaja, joka on Kylli-Merja Pilpus. Ja nyt kerron teille lyhyesti oppa-opintojen sisällön. Joo, ja näkyyhän diaesitys hyvin? Näkyy hyvin. Joo. No niin, eli tosiaankin Kemissä ja Torniossa järjestetään näitä opiskeluvalmiuksia tukevia opintoja. Eli lyhenne on sitten OPVA, mitä käytetään. Ja täällä on noin reilu kaksi vuotta on järjestetty näitä OPVA-opintoja. Ja nämä on tarkoitettu opiskelijan avuksi, että hän selviää opinnoista ja tutkinnon suorittamisesta. Voidaan järjestää esimerkiksi matematiikassa, suomen kielessä tai tietotekniikassa tai vieraissa kielissä ihan yksilöllisen tarpeen mukaan. Ja myös voi olla joskus, että opiskelija tarvitsee tukea opiskelutaitojen tai elämänhallinnan kehittämisessä, niin siihenkin OPVA-opintoja voidaan järjestää tarvittaessa. Ja nämä suunnitellaan tosiaankin yksilöllisesti opiskelijan tarpeiden mukaisesti ja sitten nämä sovitut opinnot kirjataan sinne henkilökohtaiseen osaamisen kehittämissuunnitelmaan. Joku opiskelija voi käydä kerran viikossa vaikka 2 tuntia OPVA-opinnoissa. Joku opiskelija voi tarvita useamman päivän viikossa, riippuen ihan siitä tuen tarpeesta. Ja tätä OPVA-opetusta voidaan järjestää rinnakkaisopetuksena alan opettajan kanssa, niin että OPVA-opettaja tulee sinne tunnille mukaan ja auttaa opiskelijoita niissä asioissa, joissa opiskelija tarvitsee tukea. Tuossa on esimerkiksi kuva metsäalan opiskelijoista. Siellä on maahanmuuttajia, niin olen ollut siellä mettässä sitten mukana ja S2-tukena sitten siellä alan opinnoissa. OPVA-opetusta voidaan järjestää myös erikseen sovittuna ajankohtana OPVA-luokassa tai Teamsissa, riippuen siitä opiskelijan tarpeesta. Voi olla pienryhmäohjausta tai joskus on jopa ollut yksilöohjausta. Ja tosiaankin näiden OPVA-opintojen kautta niin voi saada tukea alan sanaston oppimiseen, matemaattisiin perusvalmiuksiin, erilaisiin kirjoittamiseen ja lukemiseen liittyviin haasteisiin, tietoteknisiin taitoihin, tai motivaation ja keskittymiskyvyn löytämiseen ja tarvittaessa myös arjen ja elämänhallinnan tukemiseen. Ja esimerkiksi matemaattisia perusvalmiuksia niin on vaikka sellainen, että jos on vaikka aikuisopiskelijoitakin ja voi olla tosi kauan aikaa siitä, että on opiskellut matematiikkaa, niin tarvii vähän niin kuin kerrata tavallaan niitä perusasioita. Tai jos on vaikka maahanmuuttaja ja tarvitsee sitä sanastotukea siihen niihin matemaattisiin asioihin.
eli monenlaista, eli henkilökohtaisesti opiskelijan oman tarpeen mukaan sitä tukea annetaan. Eli tässä nyt oli aika lyhykäisesti kerrottu, ja jos on kysymystä, niin voi kyllä kysyä nytten sitten. Kiitos. Kiitos Elina tiiviistä esityksestä. Olisiko meidän kuulijoilla kysyttävää tässä vaiheessa Elinalta? Mulla tuli semmoinen Elina mieleen, kun sinä kerroit tuossa OPVA-opinnoista, että minkä verran suunnilleen tällä hetkellä saa OPVA-tukea eri alojen opiskelijat ja miten OPVA-opintoihin niin kuin pääsee mukaan tai millä tavalla opiskelija voi saada tätä OPVA-tukea? No sormi on nyt löytänyt jakka. Elikkä, anteeksi, minä menisin alkaa jakamaan tiedosta, niin elikkä OPVA-opiskelija voi ottaa yhteyttä omaan ohjaajaan, elikkä siellä alan opettajaan, että jos kokee, että tarvii niin kuin tukea, tai sitten voi olla, että oma ohjaajakin ehdottaa sille opiskelijalle sitten sitä, että meillä on tämmöistä OPVA-tukea, mitä on mahdollista saada, ja eri alalla, riippuen ihan siitä opiskelijan tarpeesta, että se rakentuu sillä tavalla, mitä tarpeita niillä opiskelijoilla on, niin OPVA-opetus rakentuu sen mukaisesti. Mm. Oliko minkä verran tällä hetkellä, osaatko arvioida tai sanoa, että minkä verran opiskelijat saa OPVA-tukea? Ai minkä verran? Niitä minkälaisia opiskelijamääriä OPVA-opintojen No niitä on varmaan semmoinen, olisiko 30 opiskelijaa noin, 20-30 opiskelijaa viikossa, että se vaihtelee, osa on oppisopimusopiskelijoita ja niin ne ei aina pysty tulemaan välttämättä sen takia, että ovat töissä, niin ihan joka viikko eivät pääse paikalle. Mutta että mukava määrä opiskelijoita ja yksilöllistä tukea, niin kuin sinä kerroit. Olisiko muita kysymyksiä Elinalle tässä vaiheessa? Jos kuulijoilla ei ole kysyttävää, niin kiitoksia Elina mukavasta ja tiiviistä esityksestä. Meillä olisi seuraavaksi vuorossa yhteisten tutkinnon osien opiskelusta esitys ja yhteisistä tutkinnon osista meillä on täällä kertomassa koulutuspäällikkö Mikko Kari, tykyopettaja Markus Hiukka sekä äidinkielen opettajat Niina Salonen, Kristiina Pirneskoski ja Laura Kanto. Olkaa hyvät. No niin, kiitoksia. Joo, siirrytäänpä sitten yhteisiin tutkinnoisiin ja ihan sillä tavalla, että esitetään koko tämä juttu läpi tästä ja minä aloitan tämmöisillä yleisillä asioilla tästä ja sen jälkeen sitten vähän tulee tykyopetuksesta erikseen ja äidinkielestä erikseen semmoiset osiot ja eli tarkoituksena vähän sitä, että miten nämä jutut eroaa niin kuin tuolta yläasteen opetussuunnitelmista ja muuta, että hieman eroa on tässä meidän näissä yhteisissä opinnoissa verrattuna sinne yläasteen ja peruskoulun vastaaviin. Ja näinpäs laitan tuosta jaon päälle ja muistan nuo äänekin tuosta laittaa vielä. Ja rupeisiko nyt näkymään siellä? Ihan oikein näkyy. Joo, hyvä. Ja mä vaan tuon kameran pois päältä, kun mä oon tuonut vähän niin väärään suuntaan katselemaan. Niin. Hyvä. Eli yhteiset tutkinnon osat. Ja ytoista puhutaan. Ja nämähän käsittää ammatillisessa 35 osaamispistettä, että on semmoinen 1/5 opinnoista kokonaan on näitä yhteisiä tutkinnonosia, ei siis kauhean paljon, mutta ei ihan pienikään osa. Eli meillä se tarkoittaa käytännössä, että pääsääntöisesti noin 2 jakson, eli 4 kuukauden aikana suoritetaan suurin osa näistä opinnoista.
jonkun verran jää sinne alalle suoritettavaksi, eli ne on integroituna sitten sinne aloille loput näistä. Pakollisena on 26 osaamispistettä ja valinnaisia on 9. Ja nämä ytot sisältyy kaikkiin ammatillisiin perustutkintoihin, myös oppisopimuksella suoritettavan perustutkintoon. Eli jos meinaa ne koko tutkinnon saada läpi ja paperit siitä, niin ne on kaikki tehtävä. Ja ytoissa otetaan aina sitten se ammatillisuus huomioon, eli se on jo iso ero ehkä sinne aikaisempiin äidinkielen tai kielten opintoihin. Eli se ammatillisuus on aina sillä taustalla. Ja niin kuin tuossa jo mainittiinkin sitten, niin osa näistä ytoista integroidaan sinne ammatillisiin. Esimerkiksi kestävä kehitys, opiskelu, urasuunnittelu, yrittäjyys ja toiminta digitaalisessa ympäristössä. Ja jatko-opintoja ajatellen, niin näillä ytoilla on aika iso merkitys, kun haetaan seuraaville opinnoille, eli näistä tulee niitä pisteitä sinne aika mukavasti, eli ne kannattaa silloin mahdollisimman hyvin suorittaa. No, kolme tutkinnon osaa on sitten, mitkä nämä sisältää. Eli ensimmäisenä on tämä viestintä- ja vuorovaikutusosaaminen. Siinä on pakollisena 11 osaamispistettä. Ja tähän sisältyy sitten on äidinkieltä, sitten on ruotsin kieltä, voi olla S2-opetusta, eli suomi toisena kielenä opintoja, englanti, toiminta digitaalisessa ympäristössä ja taide ja luova ilmaisu. Ja nyt tästä lopuksi sitten on tästä viestintä ja vuorovaikutus äidinkielellä suomi, 4 osaamispistettä, niin sitten semmoinen tarkempi esitys, että mitä se pitää sisällä. Sitten on matemaattis-luonnontieteellinen osaaminen, 6 osaamispistettä. Ja tietenkin luonnollisesti sisältää matematiikan. Sitä on 4 ospia kokonaisuutenaan ja sitten on fysiikka, kemia, mikä on yhdistettynä, ne on niin kuin yhdessä 2 osaamispisteen verran. Ja kolmas tutkinnon osa ytoista on sitten yhteiskunta- ja työelämäosaaminen. Siellä on sitten näitä yhteiskunnallisia opintoja, eli yhteiskunnassa ja kansalaisena toimiminen, työelämässä toimiminen. Sitten opiskelu- ja urasuunnittelu kuuluu tänne, yrittäjyys. Ja sitten on tykyopinnot, mitä kanssa tässä käydään vähän tarkemmin läpi. Ja kestävä kehitys. Ja nämä ytot on kaikkinensa suoritettu, sitten kun se on se pistemäärä saavutettu ja ne valinnaiset tutkinnonosat voi tulla mistä tahansa näistä osista eli koreista, näistä 3 eri korista, eli periaatteessa vaikka kaikki valinnaiset voi olla vaikka tykyopintoja. Ja täällä se, eli valinnaisia osa-aloita tulee valita yhteensä 9 ospia ja yhdestä tai useammasta tutkinnon osasta on mahdollisuus niitä valintoja tehdä sitten. Ja meillähän on sillä tavalla, että osittain näitä valintoja alat tekevät valmiiksi, eli aloilla on semmoinen tietty intressi tai tiettyjä kielten opintoja tai muuta sellaisia valita, ja ne tavallaan niin kuin valitaan valmiiksi opiskelijoille jo. Eli aivan täysin vapaasti niitä ei pääse tällä hetkellä vielä itse valitteen. Ja niin suoritustavat meillä niin on tietenkin nämä perinteinen lähiopetus eli luokkaopetus. Sitten meillä on verkko-opetusta, eli verkossa opetetaan esimerkiksi tuonne etäpisteisiin Muonioon, Rovaniemelle. Ja myös tässä lähialueellakin on käytännössä yhtenä päivänä viikossa kaikilla ryhmillä niin on tämmöinen etäpäivä, milloin on verkko-opetusta. Sitten on vielä olemassa tämmöisiä itsenäisiä verkkokursseja, jotka nyt on lähinnä sitten sopii oppisopimusopiskelijoille.
ja ne on pääsääntöisesti itsenäisesti tehtäviä opintoja. Toki niissäkin tukea saa sitten, jos tarvitsee, niin opettajalta. Sitten on tämmöinen hyvin pientä tekstiä paljon tässä. Mä en näitä kaikkia rupea käymään läpi, mutta olen tähän koonnut osaamistavoitteita eri tutkinnon osien osa-alueissa. Eli tässä on ne osaamistavoitteet viestintä- ja vuorovaikutusosaamiseen. Ja jos tuosta nyt lyhyesti vaikka nuo äidinkielen tavoitteet, mitä tuossa vielä käydään läpi, niin siinä on osaamistavoitteena, että opiskelija osaa toimia erilaisissa työelämän viestintätilanteissa, tutustuu erilaisiin lähteisiin, oppii arvioimaan niitä kriittisesti ja löytämään niiden ydinasiat, kirjoittaa ja tulkitsee omaa alaan ja työelämään liittyviä tekstejä, ilmaisee ja perustelee omia mielipiteitä ja ymmärtää kielen merkityksen työelämässä. Osaa toimia erilaisissa yhteistyö- ja ryhmätilanteissa ja osaa tuottaa tekstejä. Eli tuommoisia tavoitteita, että ne nuo jo sinällään niin eroaa aika reilusti sieltä perusopetuksen tavoitteesta, mitä siellä on esimerkiksi äidinkielen tunneilla tavoitteena tai äidinkielen sisällöissä. Ja tässä on samalla lailla näistä muista tutkinnon osista tehty nämä. Eli näitä voi sitten täällä tarkemmin tutkiskella, jos on siihen tarvetta. Ja seuraavana tässä sitten Markus pääsisi ääneen, eli aukaiseeko Markus sieltä vähän mikrofonia ja vaikka näyttäytyy. Mä voin täältä päivää. Päivää kaikille. Mikko saattaa aina olla dianvaihtajana, kun tuossa esitys on siellä. Mutta tosiaan nimi on Markus Hiukka ja on Torniossa tykyopettajana. Ja meitähän on niin kuin joka toimipaikassa kyllä sitten. Kemissä on kaksi, eli Hyvolla on Alatalon Heikki ja Tietokadolla Sako Petri ja sitten Muoniossa ja Louvalla omat opettajat. Näillä me mennään. Mutta nyt tästä Lappian tykyopetuksen mallista, niin Mikko voisi vaihtaa diaan. Eli miten nämä on pyritty rakentamaan, niin reformin mukaisesti tietenkin hyvin yksilöllisesti pystyy näitä suorittamaan hyvin joustavasti. Monenlaiset suoritustavat on mahdollisia, niin kuin nykyaikaan kuuluu. Ja meidän suunnittelijoiden mielestä ne pureutuu kattavasti tähän tykykenttään, että se työhyvinvointi ja oma hyvinvointi edellä ja sen monipuolinen tukeminen on niin kuin tässä se ajatus. Ja sitten meillä on tällä koululla käytössä hyvinvointisovellus Heija Heija, jossa on kaikki nämä tykyopinnot ja sitten se tukee myös kokonaisvaltaisesti sitä opiskelijan hyvinvointia. Sieltä löytyy erilaisia ohjelmia ja apua sitten siihenkin hommaan. Ja mikä tykyopintia leimaa Lappiassa on tuo yhteistyö tuon kolmannen sektorin oppilaitosten kuntien ja kaupunkien kanssa. Eli meillä pyritään olemaan niin kuin alueella näkyviä ja järjestämään tapahtumia eri instanssien kanssa, jotta tulisi totuuksi tämä Lappia myös sen kautta. Voit vaihtaa dia. Eli Liikkuvassa Lappiassa meillä nämä tykykurssit menee tuonne tykypassiopintoihin, josta Mikko vähän mainittikin. Eli siellä on yhteensä 11 osaamispistettä, josta kaksi on pakollista. Eli tykypassiopintojen tavoitteena on lisätä oppilaitoksen opiskelijoiden aktiivisuutta osana arkea ja opintoja. Tätä kautta tuottaa hyvinvointia sekä jaksamista sekä siihen omaa elämää, että myös sitten, että koulussa jaksaisi touhutaan ja temmeltää. Ja mitä tämä ammattiosaajan työkykypassi sitten kertoo esimerkiksi työnantajalle, on, että se, että opiskelija hallitsee työhyvinvointiin liittyviä asioita monipuolisesti. Ja nämä alueen toimijat onkin ollut mukana kehittämässä niitä sisältöjä, että mitä me tuossa tarjotaan tuossa työkykypassiopinnossa. Ja sitä kautta sitten myös opiskelija vahvistaa sitä omaa asemansa sillä työmarkkinoilla. Se tulee siihen todistukseen, tutkintotodistukseen omaa liitteensä tämmöinen työkykypassi. Ja tässä on sitten nämä kurssit, jotka sitten avaan vielä erikseen. Eli kaikille, jotka suorittaa tutkinnon ammattiopistossa, niin on tuo pakollinen kurssi, kaksi osaamispistettä. Sitten sinisellä tuossa diassa on nämä valinnaiset kurssit, eli tyky 2 ja sitten tyky 3 on harrastuneisuuskurssi ja tyky 4 työkyvalmiuksien vahvistaminen. Eli nämä sitten yhdessä muodostaa työkykypassiopin.
pikkusen pakollisen kurssin sisällöstä. Eli eroaa ehkä siitä ajatuksesta, mitä se aiemmin on ollut opiskelijoilla, se liikunta- ja terveystieto oli tämä enemmänkin semmoisen kokonaisvaltaisen terveyden ja hyvinvoinnin toimintakyvyn ylläpitokurssi. Että tämä niin kuin, myös sitä henkistä puolta sen fyysisen lisäksi pyritään siellä vähän niin kuin reppaamaan. Eli siellä opetellaan tunnistamaan toiminta- ja työkykyä vahvistavia tekijöitä, toisaalta siinä kehitettäviä asioita. Ja tämä pakollinen kurssi sitten muodostuu kolmesta osasta. Siinä on sellainen tuunausosio, jossa rakennetaan opiskelijalle henkilökohtainen hyvinvointipolku ja päätetään sitä tukevat toimet. Eli tämä pohjautuu sellaiseen elämänmuutosprosessiin, joka sitten tukisi sitä opiskelijan ihmisenä ja opiskelijana kehittymistä. Sitten terveystiedon opinnot, jotka on perinteisesti tentitty tai opetettu erikseen, niin meillä tykypassiopinnoissa ne opiskellaan itsenäisesti siellä heijä sovelluksia tentitään ja se osaaminen näytetään niiden tenttien kautta. Toki me siellä pakollilla kurssilla myös liikutaan ja käydään monipuolisesti lajeja läpi ja sitten reflektoidaan niiden niitä vaikutuksia siihen omaan hyvinvointiin ja tietenkin siihen fyysiseen kuntoon. Ja nyt tämä sovellus tukee sitä, että me kaikki ne, mitä siinä opiskelijat tekee sen kurssin aikana, niin mitä tehtäviä sitä terveystiosta tai sitä hyvinvointipolulta tai niitä aktiviteetteja sen liikunnan ja kaiken ympärillä, niin tallennetaan siihen sovellukseen ja ne jää niin kuin opiskelijalle sitten myös talteen sinne heijä ja se kerää siitä sellaista tilastoa ja treenilogiasi. Yes. Sitten seuraava dia. Eli tämä on nyt sitten työkykypassiopintojen ensimmäinen valinnainen kurssi, työkyvyn ja hyvinvoinnin ylläpitäminen, josta puhutaan myös personal trainer-kurssina, eli kolme osaamispisteen kokoinen kurssi, jonka tavoitteena on, että opiskelija oppii ymmärtämään liikunnallisen elämäntavan sekä arjen aktiivisten valintojen positiiviset vaikutukset elämässä. Eli mitä tässä tehdään tässä opintokokonaisuudessa, niin jokainen suunnittelee oman näköisen liikuntasuunnitelman, joka tukee sitä omaa liikkumista, omia kiinnostuksen kohteita ja arjen aktiivisuutta, jonka sitten me tykyopettajana hyväksytään ja seurataan sen toteutumista. Eli siinä tässä opiskelija pystyy käyttämään sekä niitä koulun liikuntoja että niitä iltaisin yleensä tapahtuvia vapaa-ajan harrastuksia niin tämän suunnitelman tukeen. Ja kaikki taas merkataan sinne heijä. Ja sitten kurssin lopuksi arvioidaan sen liikuntasuunnitelman toteutumista ja sen aiheuttamia muutoksia hyvinvointiin yhdessä opettajan kanssa. Ja opettaja sitten sen perustelun muodostaa siitä arvioinnin. Ja niin kuin tähän nykytrendiin kuuluu, niin me ollaan lähiopetuksessa, me voidaan suorittaa osaksi lähinä tai etänä ja sitten kokonaan etänä tai verkkokursseina näitä, että me sitten ohjataan henkilökohtaisesti kyllä opiskelijoita samaan näissä kaikissa. Sitten tekee kolme harrastuneisuus- ja yhteistyötaidot. Tavoitteena on, että opiskelija oppisi ymmärtämään harrastusten merkityksen, pitää sillä merkitystä työkyvylle, ammattiosaamiselle jopa mahdollisesti optimaalisessa tilanteessa. Ja tämä toteutetaan sitten yhdessä ajankohtaisen ja olemassa olevan harrastuksen yhteydessä. Ja nyt on hyvä hoksata, että se ei välttämättä tarvitse olla liikuntaa, se voi olla kulttuuria, vapaa-palokuntaa, vapaaehtoistoimintaa, yhteiskunnallista vaikuttamista. Mutta sillä se toiminnalla pitää olla selkeä tavoite, ja sitä pitää pystyä niin kuin seuraamaan ja raportoimaan. Ja taas käytetään sitä heidän alustaa siellä sen toiminnan raportointiin ja sitten myös siihen arvioinnin tekemiseen. Ja sitten se viimeinen kurssi, valinnainen, se taitaa olla viimeinen diaki. Eli työkykyvalmiuksien vahvistaminen, tyky nelonen, kolme osaamispistettä edelleen. Niin kuin Mikko tuossa mainittikin, niin nämä meidän työkykypassin valinnaiset opinnot, niin on yhteensä 9 osaamispistettä, eli ne pystyy kokonaan tekemään tykyillä sen tutkinnon vaatimat. Tuo valinnaiset. Kurssin tavoitteena on tässä, että opiskelija osaa hankkia tietoa ja taitoa työkyvystä sekä siirtää oppimansa käytäntöön, eli tämä tehdään teojaksoilla. Ja siellä sitten niin opiskelija huomaa, että mitä hän juuri tarvii sillä teojaksolla tueksi, että jaksaa siellä käydä ja toimia ja mitä työpäivän aikana esimerkiksi mitä pitää tehdä, että jaksaa sen työpäivän vielä kunnialla läpi ja miten sen, niin se kokonaisrasitus muodostuu niin kuin arjessa yleensä. Ja sitä pyritään sitten niin kuin parantamaan, että se opiskelija tunnistaisi paremmin niitä
mikä hänellä on ehkä kehityskohteita ja mikä vaatii niin pikkusen petrattavaa. Ja optimaalista olisi, että jakson aikana opiskelija osallistuisi myös työkykyä konkreettisesti parantavaan toimintaan ja jopa olisi mahdollisesti osannut tuottamassa ja ideoimassa tällaista tykytoimintaa sen teojakson aikana. Kaikki materiaali ja kysymykset ja tehtävät löytyy Heijasta. Ja tässä me tarvitaan pikkusen ammattiaineiden apua, että he tietää paremmin sen ammatin vaatimukset, niin tykyopettaja, ammattiaine ja opettaja sitten yhteistyössä arvioi tämän kurssin. Tässä se koko paketti 11 osaamispistettä, nämä kun hoitaa, niin on sitten työkykypassi onnellinen omista. Mulla ei muuta, kiitos. No niin, sitten seuraavana äidinkieliä. Haluaako äidinkielen opettaja ensin tähän alkuun sanoa jotain vai laitetaanko suoraan tämä esitys tältä päälle? No sen verran halutaan sanoa, että tämä on suunnattu niille nuorille, jotka ovat hakeutumassa alalle. Tämä on täysin nuorille suunnattu. Hyvä. Kiitoksia ja minäpä laitan tästä esityksen päälle. Kristina, Laura, Niina, Riio, eikä! Ammattikoulussa ei enää opiskella äidinkieltä, vaan viestintä- ja vuorovaikutustaitoja. Jokainen tarvitsee näitä taitoja työelämässä. Opintojaksojen sisällöt palvelevat työelämää. Pilkkusääntöjä ei siis kerrata viikosta toiseen. Kursseilla valmistaudutaan neuvottelupöytiin, kokouksiin ja työhaastatteluihin. Siellä myös opetellaan kirjoittamaan työelämän vaatimia tekstejä, kuten raportteja ja erilaisia liikekirjeitä. Alasta riippumatta jokainen tarvitsee näitä taitoja. Äikässä harjoitellaan myös opiskelutaitoja. Jos sinä päätät lähteä vaikka ammattikorkeakouluun opiskelemaan, yllätys, yllätys, kaikista eniten vaakakupissa painaa äikän numero. Ahaa, minulle tulee Teams-puhelu. Haloo, täällä on Niina, äidinkielen opettaja. Hei hei tältä työmaalta. Halusin vain soittaa ja kiittää näiden nuorten lähettämisestä meidän firmamme työharjoitteluun. Heillä tuntuu olevan hallussa nimittäin myös taidot hyödyntää somea ammatillisesti. Olemme saaneetkin apua myös firman someviestinnässä. No mutta onpas mukava kuulla. Me tosiaan ammattiopiston äidinkielen kurssilla käymme läpi sosiaalisen median hyödyntämistä ammattilaisen apuna. Tutustumme LinkedIniin ja teemme erilaista videomateriaalia. Meille kuuluu myös mediakasvatus ja opettelemme suhtautumaan kriittisesti jatkuvasti ympäröivään tietotulvaan. Erittäin hyvä asia. Nämä nuoret tuntuvat tietävän myös tietosuojasta paljon. Lähdekriittisyys ja CC-lisenssien hallinta on meidän yrityksessä työskenteleville ehdoton taito. Lisäksi edellytämme kykyä hallita etätyöskentely. Ammattiopiston äidinkieli sisältää tosiaan laajasti ammattiviestintää. Osa opinnoista on etänä, joten näin opettelemme myös etätyökalujen käyttöä ja vuorovaikutusta verkossa. Kiitos tästä palautteestasi. Hyvää päivää. Aivan. Minkä sellainen opiskelijoita te olette? Lähihoitaja. Kuinka tärkeänä pidätte viestinnän opetusta tällä ammatillisella puolella? No mulla on tarkoitus jatkaa tästä ammattikorkeakouluun ja siellä katsotaan tärkeimpänä äidinkieli, että siihen pitää panostaa. No se antaa suullisen viestin tähän rohkeutta ja sitähän tarvii joka työpaikassa. Kiitoksia. Kiitos. Mitä meillä on seuraavaksi? Meillä on äikkä. Yes. Tämä on tosi paljon mukavampaa päästä äidinkieliä tekö yläasteella. Tehtävät on oikeasti paljon mukavampia. Mikä te saitte siitä neuvotteluryhmätyöstä? Mä sain kiitettävän. Mäkin. Yes, niin mäkin. Ja se tehtävä oli oikeasti mukava. Millä salalla te olette? No, mä opiskelen autopuolella Amiksessa ja mä aion joskus, niin ehkä niin kuin haluaisin isoon tehtaaseen töihin, niin pitää osata neuvotella ja keskustella.
että sitten pääsee eteneen, niin nämä on ihan hyviä. Mä oon tuolta metallipuolelta ja kyllähän se niinku sen työsujuvuuden kannaltakin on ihan hyvä, että sitten se seuraava työntekijä tietää mitä tehdään, niin pitää sitä osata kirjoittaa raportteja ja sitten jos tulee jotakin työtehtäviä, niin viestejä, että se toinen ymmärtää mitä pitää tehdä. Et onhan se ihan hyvä sitten sekin, että osaa vähän puhuakin siellä ja silleen toimia siellä niinku oikein siellä tehtaassa. Niin silleen on ihan ok tämä äikkä. Joo, on ihan hyvä tapa. No hei, minkä alan opiskelija sinä olet? Mä oon kauneudenhoitoalan opiskelija. Mikä sinun mielestä on tärkeintä asiakaspalvelun onnistumisessa? No mun mielestä se on tärkeää, että oikeasti kuuntelee sitä asiakasta, että mitä se tarvii. Että niin kun on semmoista keskustelua oikeasti käydä, eikä vaan selitetä, mikä tuntuu, että sinun mielestä hänelle sopii, vai enemmän, että mitä hän oikeasti tarvitsee ja haluaa. Tuo oli hyvä vastaus. Kiitos. Mikä on suosikkiaine? Aika. Me siis käymme läpi mediakriittisyyttä, lähteiden käyttöä, somea ammattilaisen apuna, etätyövälineiden hallintaa ja käyttöä, ammatillisia tekstejä, opiskeluvalmiuksia, työpaikka-asioita, työpaikkahaastattelun valmistautumista, kokouksia, neuvotteluja ja panostamme suulliseen viestintään ja vuorovaikutustaitoihin, jotta työelämässä olisi helpompi olla, toimia ja edetä. Tervetuloa meille äikän kurssille. Meillä on ammattitaitoiset opettajat ja meillä on aina mukavaa. No niin, tällaista ytoista. Olisiko kellään kysyttävää? Kiitoksia Mikko ja opettajat. Tosi monipuolinen esitys ja hyvää tietoa YTO-opinnoista. Me itse jäin miettimään sitä, että miten YTO-opinnot sijoittuu, jos opiskelijan opinnot kestää esimerkiksi 2 vuotta tai 3 vuotta, niin miten YTO-opinnot sijoittuu sitten niin kuin tällä aikajänteellä, että tai onko se alakohtaista tai oppiainekohtaista, että painottuuko ne jotenkin alkuun tai opintojen loppuvaiheeseen, vai onko niitä tasaisesti koko opintojen ajan? No, pääsääntöisesti on siinä oikeastaan opintojen alussa, eli ensimmäisen ja toisen vuoden aikana menee nämä YTO-jaksot käytännössä. On aloja, joilla menee heti ensimmäisen vuoden aikanakin kokonaan YTOt, että heillä on niin kuin 2 jaksoa vuoden lukuvuoden aikana, mutta pääsääntöisesti 2 vuotta 2 vuoden aikana. Joo, kiitoksia. Tulisiko muita kysymyksiä Mikolle tai YTO-opettajille? Jos ei muuta kysyttävää, niin mie sanon järjestäjätiimin puolesta kiitokset teille esittelijöille ja kiitokset myös kuulijoille, että olette osallistuneet näihin koulutusalasafareihin. Eli mehän ollaan tosiaan järjestetty viime kevään ja tämän kuluneen syksyn aikana näitä koulutusalasafareita ja ollaan lähestulkoon kaikki Lappian alat esitelty näillä koulutusalasafareilla. Tämä on tällä erää viimeinen safarikerta ja kaikki alojen esitykset sekä esitysten tallenteet kuin myöskin tämänpäiväisen teeman esitykset ja tallenne tulee sinne safarisivustolle ja ne on käytettävissä ja löydettävissä sieltä myöskin jälkeenpäin. Omasta ja järjestäjätiimin puolesta toivotan kaikille mukavaa syksyn jatkoa ja kiitos, että olette olleet mukana safareilla. Hei hei! Kiitos, hei. Kiitos, hei hei.